tänään. Herran vuonna 1939 meillä on viimein suuri ilo kaikkien paikallisten ja eritoten metsäkansan rukoushuoneyhdistyksen puolesta todeta, että pitkäkestoinen, mutta yksimielinen kirkon rakennushanke on saatu päätökseen. Paljon on siinä tehty miehen ja hevosen työpäiviä, jotka kaikki on saatu lahjoituksena. Onhan metsäkansalaiset olleet kautta aikojen vakaata, uskonnollismielistä kansaa. He ovat käyneet ahkeraan kirkossa. Niinpä ennen olin talonkyläläisillä oma nelihankainen ja mudinkyläläisillä kahdeksahankainen kirkkovene. Hankapari jokaista taloa kohden kylässä. Ei silloin päässyt kirkkopolku ruohottumaan. Oli aivan kuin kirjoittamaton sääntö, että ainakin yksi henkilö joka talosta lähti pyhä aamuna kirkkoon. Tuli sitten takatalvi, kirkossa käynti alkoi harventua, kirkkopolku ruohottua, kirkkoveneet jäivät hoitamatta ja tulivat käyttökelvottomiksi. Uusi aika toi uudet kulkuvälineet. Ei enää veneitä ajateltukaan, mutta nykyaikaiset kulkuvälineet vaativat rahaa, ja raha, se on maaseutueläjälle useinkin ahtaalla. Sen tähden heräsi ajatus, kumpa tänne saataisiin itselle rukoushuone, jonne voitaisiin kokoontua Jumalan sanan kuulo. Mutta vaatimattomankin rukoushuoneen rakentaminen kysyy paljon varoja. Vuosikausia pohdittiin tätä rahakysymystä pienemmissä piireissä. Varmasti oli Herran johdatus, että ajatukset kääntyivät kauppaneuvos Emil Aaltosen puoleen, jonka tiedettiin tehneen monia suuria lahjoituksia yleishyödyllisiin tarkoituksiin. Tämän lahjoituksen suuren arvon ja merkityksen on metsäkansalaiset hyvin käsittäneet. Tästä kaikesta lausumme jalomieliselle lahjoittajalle syvän kunnioittavan kiitollisuutemme. Kertokoon tämä kaunis kirkko kauas tuleville polville metsäkansan suuresta pojasta, joka tyhjänä ja kouluja käymättömänä nuorena lähti maailmalle onneansa yrittämään. Minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi juhlamessuun, niin paikalliset täältä metsäkansasta kuin kauempaakin saapuneet. On myös aika pyytää vieraamme Emil Aaltonen sisään.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tänään suurena metsäkansan juhlapäivänä me vietämme täällä perinnemessua. Perinnemessu tarkoittaa sitä, että käytämme edellistä messukaavaa, ja siitä syystä teille on jaettu ohjelma, jossa liturgiset laulut on painettuna. Me käytämme myös virsikirjan virsiä, jotka ovat edellisessä virsikirjassamme olleet, ja samoin Raamatun tekstit kuullaan suomenkielisenä käännöksenä, joka on vuodelta 1938. Tätä juhlapäivää on suunniteltu jo vuoden päivät, uskokaa tai älkää. Mukana on ollut Emil Aaltosen museon säätiön lisäksi kaikki metsäkansan yhdistykset. Ja tänään meillä on syytä iloon ja riemuun, koska tämä kirkko on täyttänyt 80 vuotta ja Aaltosen syntymästä tulee kuluneeksi 150 vuotta. Oma rukoushuone tuolloin tarjosi mahdollisuuden hiljentymiseen, seuroihin ja Jumalan palvelusten pitämiseen. Me saamme siunata menneiden sukupolvien muistoa ja työtä, ja erityisesti tänään muistamme kenkätehtailija Emil Aaltosen elämäntyötä. Hänen muistolleen perustettu säätiö tukee tutkimustyötä ja jakaa vuosittain 1 miljoonan apurahat. Itsekin olen väitöskirjatyötä pienen pätkän saanut tehdä Aaltosen säätiön tukemana. Ilon ja kiitollisuuden ajatukset mielissämme, me saamme tänään muistaa Raamatun sanaa: tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Iloitkaamme ja riemuitkaamme siitä. Tämän päivän kirkollinen aihe on itsensä tutkiminen. Ilon ja kiitollisuuden ajatukset mielessämme, me saamme tutkia ja arvioida omaa elämäämme Jumalan sanan valossa. Hyvin tiedämme, että emme pysty täyttämään Jumalan tahtoa omin neuvoin, vaikka haluaisimmekin. Kun tiedämme rikkoneemme Jumalaa vastaan ja lähimmäisiämme vastaan, me saamme tunnustaa syntimme ja syyllisyytemme taivaan Isälle. Tänään teemme sen yhtymällä ajatuksissamme lukemaani psalmiin 51. Tunnustamme syntimme taivaalliselle Isälle. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois minun synteni suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksestani, puhdista minut synnistäni. Sillä minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina minun edessäni. Sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi.
Mutta sinä olet oikea puheessasi ja puhdas tuomitessasi. Katso, minä olen synnissä syntynyt ja äitini on minut synnissä siittänyt. Katso, totuutta sinä tahdot salatuimpaan saakka. Ja sisimmässäni sinä ilmoitat minulle viisauden. Puhdista minut isopilla, että minä puhdistuisin. Pese minut, että minä lunta valkeammaksi tulisin. Anna minun kuulla ilon ja riemun, että ihastuisivat ne luut, jotka särkenyt olet. Peitä kasvosi näkemästä minun syntejäni. Pyyhi pois kaikki minun pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja anna minulle uusi, vahva henki. Älä heitä minua pois kasvojesi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen autuutesi ilo ja tue minua alttiuden. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Jeesus sanoo, ole hyvässä turvassa, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ota vastaan synnin päästö Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
kansanne. Rakas vapahtajamme, sinä olet kieltänyt meitä tuomitsemasta ja väheksymästä toisiamme. Olemme kuitenkin korottaneet itseämme ja painaneet muita. Olemme lyöneet lyötyjä ja turhentaneet toisen uskon. Herramme, ota meistä pois ylemmyyden tunto ja katkeruus. Katko sisimpämme kahleet niin, että voisimme elää avoimessa yhteydessä sinuun ja toisiimme. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Kuulemme Jumalan sanaa sananlaskujen kirjasta ja roomalaiskirjeen 3. Sanan laskuista. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Onnellinen se ihminen, joka aina on aralla tunnolla. Mutta joka sydämensä paaduttaa, se onnettomuuteen lankeaa. Kirjeestä roomalaisiin. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen Kristukseen tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat, sillä ei ole yhtään erotusta. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen vereensä osoittaaksensa vanhurskauttaan, koska hän on jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Jumalallisessa kärsivällisyydessään osoittaaksensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaaminen? Se on suljettu pois. Minkä lain kautta? Tekojenko lain? Ei, vaan uskon lain kautta. Niin päätämme siis, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Thank you.
evankeliumia, joka on Luukkaan evankeliumin 18. luvusta jakeesta 9 jakeeseen 14. Niin Jeesus puhui vielä muutamille, jotka luottivat itseensä, luullen olevansa vanhuskaita, ja ylenkatsoivat muita tämän vertauksen. Kaksi miestä meni ylös pyhäkköön rukoilemaan, toinen fariseus ja toinen publikaani. Fariseus seisoi ja rukoili itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten minä ole niin kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa, minä annan kymmenykset kaikista tuloistani. Mutta publikaani seisoi taempana, eikä edes tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, tämä meni kotiinsa vanhurskaampana kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, alennetaan, mutta joka itsensä ylentää, niin alentaa, se ylennetään. Hyvä metsäkansan kirkkoväki, sisaret ja veljet Kristuksessa. Äsken kuulemamme evankeliumi johtaa kysymään, millainen ihminen olen? Entä millainen minun pitäisi olla? Mistä otan ne mittapuut, jolla arvioin itseäni ja muita ihmisiä? Mitä sinä vastaisit, jos sinulta kysyttäisiin, miten arvioit itseäsi ja omaa elämääsi ja muitakin ihmisiä? Juhlapäivä johtaa ajatukset myös menneisiin sukupolviin. Ja aivan erityisesti, niin kuin jo kuulimme, tehtailija, alun perin suutari, Emil Aaltoseen. Millainen ihminen hän oli? Tässä juhlassa ja täällä metsäkansan kirkossa häntä varmastikin muistellaan kiitollisuudella. Mutta mitä muuta hänen perintönsä merkitsee? Evankeliumissa Jeesus kertoo kahdesta ihmisestä, jotka rukoilevat. He puhuvat Jumalalle, mutta hyvin eri tavoin, koska he arvioivat itseään aivan eri perustein. Evankeliumi kuvaa yhden hetken Jeesuksen matkalta ylös Jerusalemiin, niin kuin on tapana sanoa. Tuolla matkalla hän kohtaa monenlaisia ihmisiä ja opettaa heille erilaisia asioita, muun muassa rukoilemista. Jeesuksen opetuksissa tämän matkan aikana yksi tärkeä aihe on ihmisen minä, tai se, mitä sanomme ihmisen itseksi, tai itseydeksi. Hän sanoo esimerkiksi, joka tahtoo tallentaa elämänsä itselleen, hän kadottaa sen, mutta joka sen kadottaa, pelastaa sen. Tämän hän sanoo vähän ennen tätä meidän tämän päivän evankeliumikohtaa. Ja tämän päivän tekstissä kerrotaan hänen puhuneen vielä muutamille, jotka luottivat itseensä ja ylenkatsoivat muita. Itse on paljon käytetty sana. Se, mitä tuolla sanalla tarkoitetaan, varmaan kiinnostaa meistä jokaista. Oma itse on meitä kaikkein lähimpänä, vai kuinka? Mutta itse on myös vaikea sana. Sillä se voi tarkoittaa monia asioita, eikä ole aina ihan selvää, mitä ne oikeastaan tarkoittaa.
tarkoitamme, kun puhumme itsestä. Emme nytkään tarkastele sanan kaikkia merkityksiä, vaan ainoastaan sellaisia, jotka koskevat ihmisen suhdetta Jumalaan. Juuri siitä evankeliumimmekin puhuu. On tärkeää pitää mielessä, että Jeesus opettaa näitä asioita noustessaan kohti Jerusalemia. Se ei ole mikä tahansa matka kuuluisaan tunnettuun kaupunkiin, sillä Jeesus on menossa antamaan itsensä ihmisten puolesta, kärsimykseen ja kuolemaan. Epäilemättä hän viittaa tähän tulevaan tapahtumaan sanoessaan, että se, joka kadottaa, siis menettää elämänsä, pelastaa sen. Samasta asiasta, matkasta antamaan itsensä toisten puolesta, on kysymys myös evankeliumitekstissä. Kirjan oppinut oli kiinnostunut itsestään, niin kuin me ihmiset yleensä olemme. Hän oli myös tyytyväinen itseensä. Hyvän ihmisen mittapuilla arvioituna hän oli mielestään onnistunut mainiosti. Urskaskin hän oli. Niinpä rukous muodostui kiitokseksi omasta hyvästä elämästä. Siitä, että olen tällainen ihminen kuin olen. Hän kiitti Jumalaa, mutta ei suinkaan saamistaan lahjoista, vaan omasta hyvyydestä. Siitä, että oli parempi kuin muut, tavalla tai toisella syntiset ihmiset. Voisi kai sanoa, että hän kiitti omasta hyvästä itsestään. Kirjanoppineen rukoukseen ei sisälly synnin tunnustusta. Jeesuksen sanojen mukaan juuri tämä on itsensä ylentämistä. Lienee aiheellista kysyä, onko minussa tällaisen kirjanoppineen piirteitä. Itse kukin voi kysyä itseltään, pyrkiikö pönkittämään itseään erottautumalla tavalla tai toisella muita paremmaksi. Vertauksen kirjanoppinut tekee tämän selvin sanoin. Eristäytymällä muista hän seisoi itsekseen, niin kuin kunnon fariseus tekikin aina. Ja hänen asennettaan toisiin voi kuvata ylimieliseksi. Mutta samoin voi ajatella myös kätketymmin, jopa niin peitetysti, ettei itsekään sitä ollenkaan huomaa. Joskus rukous toisten puolesta saattaa sisältää mielihyvän siitä, ettei itse ole sellainen kuin nuo toiset. Vertauksen publikaani, siis tullimies, veronkerääjä, joilla usein oli huono maine, koska ajateltiin, että he pettävät tässä työssään ja panevat rahat omaan taskuunsa. Publikaani arvioi itseään aivan toisilla perusteilla. Epäilemättä hänkin oli kiinnostunut itsestään, mutta suhde itseen oli aivan erilainen kuin kirjanoppineella. Hän ei tullut Jumalan eteen esittelemään omia tekojaan ja saavutuksiaan, ei edes yrityksiään olla hyvä ihminen. Ei ollenkaan mitään sen tapaista. Hän ei tuonut Jumalalle mitään omasta itsestään lähtevään, vain yksinkertaisen pyynnön, ole minulle syntiselle armolle. Jeesus kutsuu tätä tässä tekstissä itsensä alentamiseksi. Kirjanoppineen ja publikaanin arviot omasta itsestään suhteessa Jumalaan ovat niin erilaisia, että voisi ajatella niiden sulkevan toisensa pois. Jos olen kuin kirjan oppinut, en voi olla publikaanin kaltainen ja päinvastoin. Jos pyydän Jumalalta armahdusta, en voi esitellä hänelle omia onnistumisiani, enkä kehua paremmuudellani. Kristityn elämä ei tosiasiassa taida kuitenkaan olla näin mustavalkoista. Useimmissa meissä asuu sekä kirjan oppinut että publikaani. Eikö kristillisen elämän ihanne, joka meille usein esitetään, oikeastaan ole eräänlainen yhdistelmä publikaania ja kirjanoppinutta?
republikaanin asenne yhdistettynä kirjanoppineen elämäntapaan. Kristitty elää hyvin ja oikein, mutta tekee sen Jumalan armon varassa, pitämättä itseään muita parempana. Oliko juhlahenkilömme Emil Aaltonen tällainen kristitty? Elikö hän hyvän ja oikean elämän silti nöyränä ja itseään korottamatta? Sellainen hän luultavasti halusi olla. Hän pyrki elämään katekismuksen opetusten mukaisesti. Hän oli sisäistänyt ja tutkinut katekismuksen tarkasti ja myös sisäistänyt sen. Ja noudatti sitä elämässään, suhteessaan Jumalaan ja myös toisiin ihmisiin. Ainakin se oli hänen vahva pyrkimyksensä. Hänessä oli siis varmasti paljon juuri sellaista ihanne kristittyä, joka meille usein esitetään ja joka usein kelpaa hyväksi esimerkiksi. Mutta hänen sisäiseen elämäänsä me emme pääse. Me emme tiedä, miten hän arvioi itseään, minkälainen oli hänen suhteensa Jumalaan pohjimmiltaan, mitä hän ajatteli toisista ihmisistä. Siihen todellisuuteen meillä ei ole pääsy, mutta ei ole tarkoituskaan. Evankeliumme suuntaa itse kunkin tarkastelemaan itse omaa elämäänsä, omaa itseään, omaa suhdettaan Jumalaan. Ja sitä kautta myös toisiin ihmisiin. Jeesus ei siis tämän päivän evankeliumissa oikeastaan opeta mitään ihanne kristillisyyttä. Hän opettaa yksinkertaisesti ja selvästi, että on vanhuskaampaa rukoilla armahdusta kuin kiittää omasta hyvästä elämästä. Alkutekstiin voi kääntää vielä voimakkaammin niinkin, että armahduksen pyytäminen on vanhuskasta, mutta omasta hyvyydestä kiittäminen ei ole vanhuskasta. Ja hän liittää tähän evankeliumitekstin loppuun vielä tunnetut sanansa, joka ylentää itsensä, se alennetaan, joka alentaa itsensä, se ylennetään. Olennainen ero on siinä, että armahdusta pyytävä on kadottanut oman elämänsä tai oman itsensä. Ei omaa persoonallisuuttaan toki, mutta oman itsensä aivan tietyssä mielessä. Hän ei ole sellainen omaa, hänellä ei ole sellaista omaa hyvyyttä, jonka voisi tarjoilla Jumalalle. Toisin sanoen, jos tarjoan kirjanoppineen tavoin omaa hyvyyttäni Jumalalle, ajattelen, että olen itse oman hyvyyteni ja onnistumiseni aikaansaaja. Tällainen oma itse muodostuu Jumala-yhteyden esteeksi, eikä suinkaan ole sen ehto tai edellytys. Koska se ei anna Jumalan olla hyvä, vaan pyrkii siihen, että ihminen itse on hyvä. Jumalan sijasta kirjanoppinut tekee itsestään hyvän ja näin asettaa itsensä Jumalan paikalle. Mutta tätähän ei varmasti huomaa. Jeesus kuitenkin sanoo, että tällainen itsensä ylentäjä tullaan alentamaan. Tavalla tai toisella hänet siirretään pois itse valitulta Jumalan paikalta. Publikaani sen sijaan antaa Jumalan olla Jumala, joka armahtaa syntisen. Publikaani ei aseta itseään Jumalan paikalle eikä muiden yläpuolelle. Puhe itsensä alentamisesta on tässä yhteydessä kyllä hieman arvoituksellista. Ehkä se tarkoittaa juuri suostumista armahduksen pyytäjäksi ja vastaanottajaksi. Hän ikään kuin siirtää oman itsen ja oman elämän pois Jumalan armon tieltä. Siinä ei ole mitään omaa, kun Jumalan armo tulee ihmisen osaksi. Kadottamalla oman elämänsä hän saa uuden elämän ja pelastuu. Niin tapahtuu, kun Jumala armahtaa. Syntisestä tulee vanhurskas, niin kuin suomalaisilla luterilaisilla on tapana sanoa.
Publikaani on vanhuskas, koska hän ymmärtää, että armahtaminen on Jumalan työtä. Hän on valmis ottamaan armahduksen vastaan asettamatta mitään ehtoja tai esteitä. Luterilaisille kristityille on korostettu, että Jumala armahtaa ihmisen puhtaasta armosta ja rakkaudesta, ilman että ihmiseltä vaaditaan mitään tekoja tai ansioita. Jumala siis rakastaa vapaasti asettamatta ehtoja. Mutta vähemmän lienee puhuttu siitä, että ihmisen ei tule asettaa armon vastaanottamiselle mitään ehtoja. Jumala ei aseta, mutta ihmiset voivat silti asettaa näitä ehtoja. Vain silloin Jumala saa olla Jumala, kun hänen annetaan vapaasti armahtaa ja lahjoittaa kaikkea hyvää, joka hetki, kaiken aikaa. Millainen ihminen siis olen ja millainen minun pitäisi olla? Millä mittapuilla arvioin omaa ja muiden elämää? Jumalan edessä. Entä sinä? Mitä vastaat näihin kysymyksiin? Kristillinen elämä Jumalan edessä ja Jumalassa tekee meistä vastaanottajia. Saattaa olla, että välillä yritämme asettaa vastaanottamiselle jotakin ehtoja ja esteitä. Kirjanoppineen esteenä oli oma hyvyys, hänen oma itsensä. Tähän piti hyvänä. Mutta kyllä oma huonous ja pahuuskin voi muodostua armon vastaanottamisen esteeksi. Sellaiseksi esteeksi, että kuka nyt tällaista armahtaisi. Publikaani ei ollut sillä tavalla huono tai paha, ettei voinut ottaa vastaan armoa. Hän tunnusti syntisyytensä ja armon tarpeensa. Sellaiseen vastaanottamiseen Jeesus meitäkin opasti. Elämä tulisi oikeastaan arvioida armahtamisen ja vastaanottamisen mittapuilla. Siinä ovat keskeiset mittapuut, kun arvioidaan ihmistä Jumalan edessä. Olenko valmis ottamaan Jumalan armon ja armahduksen vastaan? Pohjimmiltaan synti on juuri esteen asettamista Jumalan armolle ja hyvyydelle. Jumalan edessä olen syntinen ennen muuta siksi, että en anna hänen olla hyvä ja armollinen, vaan yritän itse olla sellainen. Tarkoitus ei ole sanoa, että ihmisen ei tulisi olla hyvä eikä armollinen. Sen sijaan ajatus on, että hyvyys ja armollisuus ovat peräisin Jumalalta. Ja vasta kun tunnustan tämän, voin itsekin alkaa tulla hyväksi ja armolliseksi. Suomalainen kristitty on luultavasti kuullut joskus olevansa uskossa samanaikaisesti syntinen ja vanhuskas. Jos on käynyt niin, että ei ole tätä kuullut, on ehkä hyvä tietää, että tämä on yksi luterilaisen kristinuskon käsityksen keskeisiä korostuksia, joka epäilemättä oli Emil Aaltosellekin tuttu ja tärkeä. Uskova on syntinen, koska hän jatkuvasti asettaa esteitä Jumalan hyvyydelle, sekä itseä että muita kohtaan, mutta myös myöntää ja tunnustaa tämän ja pyytää, ole minulle syntiselle armollinen. Samalla hän on vanhuskas, koska hän on uskossa ottanut vastaan Jumalan armahduksen, joka perustuu siihen, että Kristus todella nousi ylös Jerusalemiin ja antoi siellä elämänsä, siis itsensä, ihmisten puolesta, jotta he pelastuisivat. Näin hän kadotti elämänsä ja lopulta pelasti kaikki. Eikä Kristus suinkaan ole lakannut antamasta itseään ja elämäänsä muiden puolesta. Tästä kuulimme sekä epistolatekstissä että äsken lauletussa virressä. Kristus nimittäin tekee tämän saman kaiken aikaa jokaiselle uskovalle. Hän tekee sen asettuessaan ihmisen uskoon asumaan. Uskossa hän antaa itsensä ja koko elämänsä meille. Ja hänen kanssaan me kadotamme oman elämämme
ja saamme uuden elämän, eli pelastuksen. Elämän kadottaminen ja pelastaminen on joka hetkistä todellisuutta. Sillä tavalla Kristus toteuttaa vanhurskautta. Me saamme sen, mitä tarvitsemme, eli tulemme vanhurskaiksi rukoilemalla kaikkien publikaanien kanssa yhdessä. Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Tunnustamme yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleesta, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilemme sinua elävää kaikkivaltiasta ja iankaikkista Jumalaa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää, kaikkien huojaa ja holhoojaa, ynnä poikaasi ja pyhää henkeä me avuksi huudamme. Armahda meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden, jonka ihmeellisestä neuvostasi annoit uhriksi meidän edestämme, ja asetit välimieheksemme ja puolustajaksemme. Sillä osoittaaksesi ankaraa vihaasi syntiä kohtaan ja sanomatonta laupeuttasi meitä kohtaan. Pyhitä ja hallitse meitä pyhällä hengelläsi. Kokoa, vahvista ja varjele kristikuntaasi, sanasi, pyhien sakramenttien kautta. Anna meille armoa sanasi mukaan valtaaksemme oikeassa uskossa ja pyhässä elämässä. Varjele ja siunaa valtakunnan presidenttiä, hallituksen jäseniä, kaikkia uskollisia virkamiehiä ja kaikkia valtakunnan muita asukkaita pyhän nimesi kunniaksi ja meille kaikille varjelukseksi ja yhteiseksi onneksi. Anna keskinäinen rauha kaikille maailman kansoille. Anna meille hyvä maallinen hallitus, hyvä ja suotuisa ilma. Anna meille myös elatuksemme, sopu ja yksimielisyys. Anna meidän saada hyviä kristillisiä neuvoja kaikissa hankkeissamme ja auta meitä noudattamaan niin. Suo meille tämän elämän perästä iankaikkinen autuus Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, joka totisessa jumaluudessa sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee iankaikkisesti. Seuraavaksi laulamme Virren 170.
170 numero ei ole taulussa. Sen aikana kerätään kolehti Suomen lähetysseuran nimikkolähetystyön hyväksi.
Totisesti on kohtuullista, oikein ja autuallista, että me aina ja joka paikassa kiitämme ja ylistämme sinua, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet alttiiksi antanut ja kuolleista herättänyt, että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta. Tästä sanomattomasta lahjasta me taivaan joukon ja kaikkien pyhien kanssa kiitämme ja ylistämme sinun nimeäsi. Ylistys olkoon sinulle, taivaan ja maan Herra, että olet armahtanut luomakuntaasi ja lähettänyt ainoan poikasi ihmiseksi. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet meille valmistanut hänen täydellisellä uhrillaan ristin puusta. Ja rukoilemme. Lähetä meille pyhä henkesi, että uskossa ottaisimme vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme, kun vietämme hänen pyhää ehtoollistaan niin kuin hän itse on meitä käskenyt. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen ja sanoi: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja antoi opetuslapsilleen ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Rukoilkaamme kaikki niin kuin Herramme Jeesus Kristus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
tänään tässä juhlamessussa ehtoollinen nautitaan siten, että alttarilla on pyydettäessä saatavilla gluteenitonta leipää ja alkoholitonta viiniä. Lisäksi ehtoollisen voi halutessaan nauttia tuolla eteisessä kirkon pääovella. Ja teille, jotka olette siellä ulkosalla, tulee vielä yksi jakopari lisää jakamaan ehtoollista. Herramme Jeesus Kristus sanoo, tulkaa, sillä kaikki on valmiina. Kun tulette ehtoolliselle, voitte ottaa pikarin ja palatessanne palauttaa sen tähän tyhjälle. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun edestäsi vuodatte. Thank you.
Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri kätkeköön koko olemuksemme iankaikkiseen elämään. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Herra, kaikkivaltias Jumala, joka teit meidät osallisiksi pyhästä sakramentistasi. Me kiitämme sinua tästä armosta ja rukoilemme. Tee meidät myös kaikkien valittujen pyhiesi kanssa osalliseksi suuresta ehtoollisestasi taivaassa. Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa iankaikkisesta. Iankaikkiseen. Kiittäkäämme ja kunnioittakaamme Herraa. Halleluja. Nöyryyttäkää sydämenne Jumalan eteen ja ottakaa vastaan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
Kirkonmenojen päätteeksi vietämme juhlan metsäkansan Tapiolassa. Se on varsin komea ja ajanmukainen seurantalo, jonka metsäkansan nuorisoseura on rakennuttanut. Rakentamisesta tuli huomattava velka, mutta kauppaneuvos Emil Aaltonen on lahjoittanut 5000 markkaa seuran rakennusrahastoon. Tämän lahjoituksen kautta seura toivoo ainakin toistaiseksi pääsevänsä pahimmasta pulasta ja voivansa entistä voimaperäisemmin ohjata nuorison aatteellisia ja sivistyksellisiä harrastuksia. Tämä juhla on avoin kaikille. Saatavana on perinteisesti kahvia, voileipiä, maitoa ja virvokkeita sen mukaan, mitä on saatu varattua. Kauppaneuvos Emil Aaltoselle on järjestetty juhlaan kiesikyyti, mutta muun väen ohjelmassa seuraa kävelyloma. Tien varteen on aseteltu kenkiä suuntamerkiksi, jos joku on vaikka tullut Valkeakosken kauppalasta tai Tampereen kaupungista asti, eikä tunne tienoon maastoa. Loppuun Eino Leinon sana. Oi antaos, Herrasa auringon, mulle armosi kultaiset kielet, niin soittaisin laulua sovinnon, et yhtehen sais eri miehet mielet. Ei tuomitse se, joka ymmärtää, mut laulukin syömmiä selittää, ja ihmiset toistensa lähemmäs vie, sen kautta käy Jumalan tie. Menkäät Herran armoon.